Raamatun sana tälle päivälle on psalmista 146. Koko elinaikani minä ylistän Herraa, Jumalalleni minä laulan ja soitan niin kauan kuin elän. Älkää luottako maan mahtaviin, älkää luottako yhteenkään ihmiseen, ei ihmisestä ole auttajaksi. Hänen henkensä lähtee, hän tulee jälleen maaksi, ja sinä päivänä kaikki hänen hankkeensa raukeavat. Onnellinen se, jonka auttaja on Jaakobin Jumala, onnellinen se, joka turvaa Herraan, Jumalaansa. Herra on tehnyt taivaan ja maan ja meren ja kaiken, mitä niissä on. Herra on iäti uskollinen. Herra hankkii oikeutta sorretuille. Nälkäisille hän antaa leipää. Herra päästää vangitut kahleista. Hän antaa sokeille näön ja nostaa maahan painetut jaloilleen. Herra rakastaa oikeamielisiä. Hän suojelee muukalaisia ja tukee leskiä ja orpoja. Mutta jumalattomien tien hän tekee mutkaiseksi. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Me rukoilemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä kutsuit tuhansia ihmisiä aterialle ja ravitsit heidät muutamalla leivällä ja kalalla. Me rukoilemme sinua. Varjele meitä epätoivolta, kun vertaamme maailman hätää vähäisiin antimiimme ja voimattomuuteemme. Anna meille uskoa nähdä ihmeesi, ottaa vastaan lahjasi ja jakaa runsaudestasi tarvitseville. Ota meidät pöytävieraiksi valtakuntaasi, sinä, joka elät ja hallitset ikuisesti. Aamen. Paastokalenterin päivän pyyntö on, älä saata meitä kiusaukseen. Siunausta paaston matkallesi.